Seuraavan 4 viikon ajan Teflonit tarjoaa kaikki matkat, taksimatkat. Moi, me ollaan Teflon Brothers. Teflon Brothers Palmers. Vielä suunnista. Tää luottokuski taksi on ilmanen. Teflonit tarjoaa. Bongaa se. Ai, se on vähän liian lyhyt matka. Mä tässä voin tarjota taksikyyti sulle, mutta on vähän liian lyhyt matka. Hei! Moi! Sanokaa vaan, kun vaihdetaan jäbä. Hei, anteeksi, Neitonen. Haluaisin ilmaisen taksikyydin.